Se on Mäkkäri. Ei. Sä oot Kirkkonummi. Vanabi. Hei! Hei Aku! Aku! Sä oot Kirkkonummi. Fuck you, bitch. I'm not bitch. Vittu, miksi sä kuvaat mun kullia? No en mä sun naamaakaan viitti kuvata. Okei, se päästi videolla. Tarvitsee lisää sokeria. Häh? Minä? Gangbang kameran. I'm ninja. Olisiko vaan kunno? Orgasmi. Kato mun takapuolella. Kaikki kattoo mua. Kuvat. Jep. Mä pistän tän redditupeen. Mitä? Suolaa. No niin, pistä se suolapussi sun ylähuuleen. Oho. Ota, mun on pakko pelaa korttiin oikein. Vitsi, vämmöitä. Mä voitin. No niin, ylähuuleen. Vähän aikaa pidät. Silleen, että se menee märäksi. En mä haluu. Toikin sattuu jo. Niin mä haluan jääpalloa. Kuvaava. En mä uskalla. Sattuuko se? Sun rupee vaan valuu verta. Mut se ei satu. No mut kun mulla on tää... Sös. Mikä se on se valkoinen? Afta. Niin, afta. Ei Hammas vai? Mullakin on. Ei häkkiä. On se. Ime. Ime minun valkoista kyrpeä. Jossain siellä pyllyssä. Kuvat vieläkin. Jep. Hei, muista niin. Kato. Sitä samaa hei kaikille, mikä monta aina. Niki. Onko se semmonen, mikä ei... Eikö se ole se ystävällinen? On. Se on hyvä. Se on tosi hyvä. Mikä? Se. Vähän iso kukki. Mitä toi on? Ui, jumalauta. Shotti, vedä shottina. Paistaa. Piti paistaa. Tätä. Antaa suolaa tänne. Meni muuten hienosti. Jumalauta. Ei, kun se on vielä Ei mulla oli... Kippu on muuten aika paha. Tää on ihan tämmöstä mustaa kahvia. Mustaa. No pidetään tässä kohtaa tauko. Miksi sä kuvaat mun kullia? No en mä sun naamaakaan viitti kuvata.